Laupias ja armahtavainen on Herra, pitkämielinen ja suuri armossa. Ei hän riitele eikä pidä vihaa iankaikkisesti. Ei hän tee meille syntiemme mukaan, eikä kosta meille pahain tekojemme mukaan. Sillä niin korkealla kuin taivas on maasta, niin voimallinen on hänen armonsa niitä kohtaan, jotka häntä pelkäävät. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauas hän siirtää meistä rikkomuksemme. Niin kuin isä armahtaa lapsiansa, niin Herrakin armahtaa pelkääväisiänsä. Aamen. Olkaa hyvät ja istukaa. Tästä oli nimenomaan, että pelkääväisiänsä, että tarkoittaa, että joka kunnioittavat taivaan isää ja haluavat kääntyvät hänen puoleensa ja haluavat olla hänen yhteydessään ja pyytää häntä voimaansa. Hän antaa synnit anteeksi ja on armahtavainen. Ja nimen hän haluaisi, niin kuin tässä tutkistelussakin jo tuli sille, että hän niin suuresti haluaa, että jokainen ihminen voisi kääntyä ja ottaa Jeesuksen Kristuksen vapahtajakseen. Eli Jeesus on kerta jokaisen ihmisen puolesta kuollut sillä Golgatan ristillä, mutta se kuitenkin tulee meidän osaksi se valinta, että meidän tulee ottaa se vastaan hänen pelastustyönsä ja hänet henkilökohtaisesti vastaan, niin se on lahja ja kyllä lahja pitää ottaa vastaan. Jos ei ota vastaan, niin ei siitä ole, sillä silloin ole mitään merkitystä. Amen. Mutta nyt me laulamme lähetyslauluja, keräämme tämän liittouhrin täällä kirkkosalissa ja sitten jokainen muistaa nuo eteisen lippaan, että toimii niin se oman tuntonsa mukaan. Ja tämä on laulu 430, ylitse kaikkien rajojen. Laulu 430. Yeah.
ja tien. Sinä johdatat meitä maailmaan ja voimaa suot yhä uudestaan. Sinä kannat, sinä vie, sinä kannat, sinä vie. Rakas taivaan Isä, me pyydämme sinun siunaustasi näille kerätyille varoille ja siunaa meitä kaikkia Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Sitten me annamme pastorillemme tilaisuuden ja hän tulee jakamaan meille sanaa, sapatin sanaa, että ole hyvä. No niin, tervetuloa tähän sapatin sanan pariin, tähän osuuteen, mikä yleensä on viimeisenä, että se jäisi mieleen ihmisille. Nyt olen tässä poikkeuksellisesti nähnyt aika paljon vaivaakin tässä. Tämä on osana syntynyt tätä opetuslapseuttamisen ideaa, mitä mä opiskelin. Ja sapatin sanan aiheena tai teemana ja nimenäkin on kuin sellainen kuin tuntematon Jumala. Ja tässä mennään tuohon apostolien tekojen 17. lukuun ja jakeisiin 16-31 siellä. Se on tämän saarnan aihe ja nimi on tuntematon Jumala. Pidetään rukous tähän alkuun. Rakas pyhä taivaallinen Isä, anna sinun pyhä henkesi puhua Jeesus nimessä ja veressä, aamen. No nyt on sitten tämä ajankohta syksystä, loppusyksystä. Meillä on tällä räntää ja tuolla. Ja tänään on niin sanottu pyhäinpäivä. Moni on varmaan huomannut, onko huomannut. Tämä on tämä johdanto. Sitten muutamia ajatuksia siitä, että Suomessakin virallisesti sitä kutsuttiin pyhäin miesten päiväksi. Ja sen yhteyteen on viime vuosina tullut tämä niin sanottu Halloween-juhla, joka on paljon, nyt se on saanut vaikutteita esimerkiksi Meksikossa, Yhdysvalloistahan se on nyt tullut tänne, rantautunut tämä. Ja siellä Meksikossakin rajanaapurissa se toinen päivä marraskuuta juhlitaan kuolleiden päivää. Luurankoja, pukeutuneita, kulkee joka puolella kaupungeissa ja kylissä ja se juhla on puhtaasti pakanallisuudesta nouseva sellainen tapahtuma. Ja niinhän se Suomessakin niin sanottua aaveita olisi mukamassa niin kuin läsnä elävien keskuudessa, mikä nyt ei oikeastaan pidä paikkaansa, koska ne on riivaajia henkiä, jos siellä jotain on. Lapsillekin sallitaan kaikenlaisia naamareita ja naamaispukuihin ja se päiväkerhoissa tulee ja kouluissa. Ja Suomessa vanhemmalta nimeltään se pyhäinmiesten päivä on niin sanotusti pyhimysten ja marttyyrien ja vainajien muistopäivä. Sitä on perinteisesti vietetty Suomessa nyt niin kuin lokakuun viimeisten päivien ja 6. marraskuuta olevien niin kuin päivien välillä. Ja nyt se osuu tähän 4.11. eli tänä päivänä. Ja se, kyllä siinäkin on omin niin kuin elementtejä siitä pakanallisuudesta, että viedään niin kuin kynttilöitä hautausmaalle. Eikä se sinällään, jos se ei sille anneta mitään merkitystä, mutta siellä ne viedään sinne muistomerkeille, ja kaikenlaisille patsaille ja kivipaasiin, niin siinä on yhtymäkohtaa tähän mun aiheeseen, tähän apostolien tekojen 17. luku, siihen aiheeseen tuntemattomalle Jumalalle. Se yhdistää tähän. No apostolien tekojen kirjoittajahan on lääkäri Luukas, joka on kirjoittanut tietysti Luukkaan evankeliuminkin ja hän oli Paavalin seuruetta siellä apostolien teoissa. Apostoli Paavali kääntyy Jeesustien kulkijaksi apostolien tekojen 9. luvussa. Ja
sitten se keskittyykin apostolien teot siihen loppuosa Paavalin elämään. No siellä luvussa 17, no Paavalihan oli saanut kasteenkin Ananiakselta ja sitten hän lähtee lähetystyöhön ja hän on siellä vähän Aasiassa ja siellä Lähi-idässä ensin ja sitten vähän Aasiassa nykyisen Turkin alueella ja Kreikan alueella tekee sitä lähetystyötä ja niitä eri paikkoja on, se kuvailee sitä. No sitten siinä luvussa 17 jakeessa 16 hän on saapunut Ateenaan. Ja luetaan Raamatusta täältä näin ensin vähän taustatietoa jakeesta 16 eteenpäin. Odottaessaan Silasta ja Timoteosta Ateenassa Paavali kiivastui hengessään. Merkille pantavaa, että hän on kiivastunut hengessään. Miksi? Se on huomioarvoinen asia. Paavali oli vähän koleerinen tyyppi, voimakas tahtotyyppi ja hän kiivastui hengessään. Se syy, selkeä syy siihen kiivastumiseen on siellä sanotaan, kun hän näki, että kaupunki oli täynnänsä epäjumalan kuvia. Paavali Benjaminin heimoon kuuluva juutalaista tästä kirjan oppineena, fariseuksen lahkoon kuuluneena, mutta hän on kääntynyt Jeesustien kulkijaksi. Hän tiesi varsin hyvin, ettei Jeesus tullut kumoamaan lakia, vaan täyttämään sen. Ja hän tiesi, että siellä Siinailla vastaanotettu se laki sanoi, että älä tee itsellesi patsasta, äläkä mitään kuvaa mistään, mikä on ylhäällä taivaassa tai alhaalla maan päällä vesissä. Kiivas Jumala oli antanut tällaisen käskyn suojelemaan ihmisiä, että ei sortuisi siihen epäjumalan palvontaan, jonka jälkeen sitten siellä olisi seurauksia. Mutta nyt Paavali oli siellä Euroopassa, Kreikassa. Ja ei Israelissa se tilanne oli toinen, vaikka se olikin helleeninen kulttuuri oli tullut. Paavali oli Ateenassa, joka oli filosofien kehto. Siellä Ateena oli akateemian, tämän koulukeskuksen akateemian kotipaikka, ja se oli kuuluisan filosofiakoulun perustaja Platonin perustama vuonna 385 ennen ajanlaskun alkua. Antiikin Kreikassa se koulu oli, ja sitten se näytti saavuttaneen sellaisen maineen, että siellä oltiin kiinnostuneita kaikista uusista ajatuksista. Ja Paavalilla oli nyt jotain uutta kerrottavaa. Apostolien tekojen 17 ja 17. Paavali keskusteli synagogassa juutalaisten ja Jumalaa pelkäävien kanssa joka päivä torilla niiden kanssa, jotka sattui olemaan siellä. Ja huomatkaa tässä, hän aloitti työnsä sapattina synagogasta juutalaisten ja Jumalaa pelkäävien kanssa. Sen jälkeen joka päivä hän oli torilla siellä agoralla niiden kanssa, jotka sattui siellä olemaan ja keskustelemaan. Ja tämä on nyt se, millä tavalla meidänkin tulisi niin kuin kohdata ihmisiä eri puolilla, kaupungilla, torilla tai kaupoissa tai missä ollaankaan tai sillä tavalla. Mutta täällä sanotaan, että torilla niiden kanssa, jotka sattui siellä olemaan. Torilla siellä on muutamia epikurolaisia ja stoalaisia filosofia, jotka väitteli hänen kanssaan, sanoo Raamattu. No ketä nämä oli sitten nämä epikurolaiset ja stoalaiset filosofit? Ne rupesi väittelemään. Sekin on merkki. Ja sitten sanotaan näin. Jotkut sanoivat, mitä hän tuo lavertelija oikein yrittää sanoa. Toiset taas sanoivat, näyttää olevan vieraiden jumalien julistaja, koska hän julisti heille evankeliumia Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta. Paavali siis sen sisältö, sen sanoman sisältö on Jeesuksesta evankeliumia, ilosanomaa Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta. Sitten tapahtuu jotain mielenkiintoista. Hän on saanut heidän uteliaisuuden herätettyä. He ottaa hänet mukaansa ja vie Areiopagille. Paavali avaa puheensa sitten viitaten niin kuin näihin heidän tunnettu, ateenalaisten tunnettuun uskonnollisuuteen. Nämä oli tietoisia elämän hengellisistä ulottuvuuksista.
Ja niin kuin ihmiset yleensä on kiinnostuneita, he olivat kiinnostuneita löytämään elämälle tarkoituksen. Ja nämä Atenan filosofit oli nyt siellä, hän saapuu paikalle Atenaan ja menee Agoran torille. Hänen oli sieltä käsi helppoa tarkkailla ja huomioida niitä yleisiä tapoja ja kulttuuria. Ja hän oppi niitä paikallisia tapoja. Kuitenkin hän näki, että se kaupunki oli täynnä niitä muistomerkkejä, patsaita, ja niitä oli pystytetty lukemattomille sankareille ja epäjumalille. Ja se oli sanalla sanoen pakana kaupunki, se Ateena. Kreikkalaisessa mytologiassa siellä oli sodan jumala, Ares, ja jumalatar Ateene, ja Ateenakin oli saanut nimensä kreikkalaisten jumalataruston Pallas Ateenen, viisauden jumalattaren mukaan. Siellä Olympoksessa, siellä vuorella oli 12 kreikkalaisten jumalaa, jotka niin sanotusti hallitsi sitä Kreikkaa, mutta ne oli niitä pakanajumalia. Niitä oli muun muassa muuten Pakkus, joka oli viinijumala. Muuten tästä tulee mieleen se, että juhannuksena, kun Suomessa juhannuksena raportoidaan joku, ilmoitetaan lehdissä tai radiossa tai televisiossa, että juhannuksen juhlinta vaati 7 kuolonuhria tai ne hukkumalla hukkui. Vaatiiko joku jumala sitten näitä, vaatii kuolonuhria? Juhannuksen juhlinta, sitä voisi ajatella, että se oli tämä Pakkuksen viinijumala. Mutta siellä Kreikassa oli Zeus ja Poseidon, ja meilläkin on muuten näitä pakanajumalia, mitä meillä on ollut. Se on Ahti ja on Hiisi, ja Suomikin on ollut joskus pakanamaa. Me tiedetään se. No siis kaikkihan nämä Euroopan maat on sillä tavalla. Mutta Ateenasta oli tullut sellainen taidegalleria, jossa oli kaikenlaisia patsaita ja muistomerkkejä. Ja Paavali oli taas sitten siellä Kilikian Tarsossa kasvanut, mistä hän oli kotoisin, sieltä Vähä-Aasiasta. Hän oli nähnyt kaikenlaisia näitä vastaavia patsaita. Mutta jos ajatellaan siellä sanaa Eurooppa, niin sekin on lähtöisin siitä foiniikkialaisesta prinsessasta, joka oli kreetalaisen Minoksen äiti. Ja Paavali oli kasvanut taas juutalaisuuteen yhden Jumalan palvontaan. Hän oli voimallisesti sitoutunut siihen yhteen Jumalan ja yhden Jumalan palvontaan. Ja Jumalalla oli pyhissä kirjoituksissa erilaisia nimiä. Niitä oli näitä, niin kuin tässä tutkistelussa tuli esille, Jahve, Elohim, Raamatussa on El Shaddai, alkuperäiskirjoituksessa hebreassa Elyon, ja hänellä on erilaisia, niillä on tietysti jotain eri merkityksiäkin, mutta oleellista meille on, että Jeesus on Jumala, eikö niin? Joo. Paavalin kiivastuminen siellä Ateenassa johtui hänen sitoutumisestaan siihen yksijumalaisuuteen. Meilläkin on yksi Jumala, jossa on 3 persoonaa, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Noniin. Hän tunsi tarvetta puhua tästä niiden paikallisten uskovien kanssa, pakanuudesta kääntyneiden ja juutalaisten veljeen ja sisarien, jotka oli, osa niistä oli ainakin Jeesustien kulkijoita. Siihen aikaan ruvettiin sitten Antiokiassa kutsumaan kristityiksi niitä pikkuhiljaa, vaikka se oli alun perin juutalaisuuden lahko. Enemmän tai vähemmän siellä oli tällaista kitkaa näiden juutalaisuudesta ja sitten pakanuudesta kääntyneiden välillä. Ja sitten se oli haastavaa se yhtenäisyys siellä. Mutta apostolien tekojen 17.17 hän keskusteli synagogassa juutalaisten ja Jumalaa pelkäävien kanssa. Ja Uuden testamentin 2020 käännös sanoo Jumalaa kunnioittavien kanssa. Tässä Erkki puhuu tuossa siitä Jumalan kunnioittamisesta, jotka kunnioittaa Jumalaa. Hän jututti torilla koko päivän kaikkea ja jotka vaan sattuu olemaan siellä. Ja sitten tulee se kohta. Mitä tuo tiedonjyviä nokkiva varis oikein raakaa? Ne filosofit sanoo näin.
aika mielenkiintoinen sanavalinta. Paavali julisti, ja tämä on siitä vuoden 2020 käännöksestä, Paavali julistaa ilosanomaa Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta. Hänet vietiin Areopagille neuvoston eteen, häneltä kysyttiin, voisitko selittää, mitä tämä sinun opettamasi uusi oppi on? Siinä taitaa olla piirteitä, joita emme oikein ymmärrä. Heidän uteliaisuus on herännyt. He esittävät, vie sen sinne, ja se on tällainen neuvosto. Siellä ei saanut vieraita jumalia julistaa. Haluaisimme tietää, mistä mahtaa olla kysymys. Ateenalaiset ja siellä asuvat ulkomaalaisetkin, niin ne oli kiinnostuneita uusista puheenaiheista. Raamattu kansalle käännös sanoi, että ateenalaisilla ja siellä olevilla muukalaisilla ei näet ollut kenelläkään aikaa muuhun kuin uusien aikojen puhumiseen ja kuuntelemiseen. Ilmeisesti ne vierasti vähän työtä, raakaa työtä. Heillä oli aikaa tehdä tällaista jutella. Ja tämä ei suomalaisen protestanttisen kulttuuriin oikein sopiskaan. No, jakeessa 22 Paavali astui Areopagin neuvoston eteen ja alkoi puhua. Ja tässä alkaa se Paavalin puhe, ja me ollaan tämän saarnan ytimessä nyt. Paavali avaa suunsa sanoa, ateenalaiset, kaikesta näkee, että te palvotte jumalia tunnollisesti. Ja selvästikin hän sanoo tämän tunnustuksena, hän alkaa suostutella ihmisen. Kristinusko perustuu suostutteluun oikeastaan. Antaa tunnustuksen, sitten hän kertoo kokemansa. Kun kiertelin katselemassa palvontapaikkoja, ne löysin sellaisenkin alttarin, jossa luki tuntemattomalle Jumalalle. Tuntemattomalle Jumalalle. Mikä on se tuntematon Jumala? Miksi he on pystyttänyt patsaan tuntemattomalle Jumalalle? Kummallista. Mutta se on tätä ydintä tässä saarnassa. Ateena oli älykköjen kaupunki, se oli sellainen metropoli, älykköjen kohtaamispaikka, jossa Platon ja Aristoteles opetti siellä. Paavalin aikana suosituimmat filosofiset suuntaukset oli epikurolaisuus ja stoalaisuus. Mutta Rooma oli tullut valloittanut sitä aikaa, ja poliittinen, taloudellinen ja sosiaalinen sekasorto oli tullut se Rooma. Se oli halvaannuttanut koko sen yhteiskunnan, ja se oli ollut demokratian kehto. Sieltä on demokratia lähtöisin Kreikasta. Ihmiset oli jakaantunut etujärjestöihin, ja Ateena oli ollut 500 vuotta vanha täynnä sivistystä, ja nyt Rooman vallan alaisuudessa luokkaerot oli suuria. Meilläkin alkaa luokkaerot mennä, ihmiset ei juuri pärjää. Me palvellaan täällä näin ruoanjakelussa tätä vähäosaisia. Rooman vallan alaisuudessa. Ja sitten ne, jotka oli siihen asemaansa, jotkut oli orjan asemassa siellä. Heidän oli tyydyttävä kohtaloonsa siihen se asemaan, missä oli. Ja se kohtalo oli asiat ne sinetöinyt. Kaikki, mitä elämässä tapahtui, se selitettiin sillä kohtalouskolla, joka oli ennalta määrännyt sen asian. Ja niillä stoalaisilla oli sellainen käsitys Jumalasta, että hän oli aktiivisena toimijana kaikkien elämässä. Huomatkaa, siinä on pieniä vivahdeeroja siihen paikalliseen. Jumala olisi ollut niin kuin järkevänä puheena, logoksena, määräämässä asioita ja tapahtumia, ja silloin puhuttiin sallimuksesta ja johdatuksesta. Ja se onnellisuus ja elämän ilo oli löydettävissä vaan elämällä harmoniassa luonnon kanssa ja vastustamalla jonkunlaisia tunteiden impulsseja, ja yleensä ne asettu vastustamaan sitä kohtalon sallimusta, ne tunneimpulssit. Stoalaiset uskoi, ettei ole olemassa mitään aineellisen maailman lisäksi. Ja epikurolaiset uskoi, että maailmankaikkeus oli sattuman oikun seurausta. Ja ne jumalat, joita oli siellä, joille pystytettiin niitä patsaita, niin ne oli etäällä. Ja ne ei sekaantunut tämän maailman tapahtumiin.
Ja järkevin tapa oli elää onnellisena ja tyytyväisenä saavuttaa sellainen tyyneyden tila, jossa mikään ympärillä oleva ei uhkaisi tai järkyttäisi. Siis se yksilö halusi tavoitella sellaista tyyneyttä, elää mahdollisimman vähäisellä kärsimyksellä. Mutta näille ihmisryhmille nyt Paavali alkaa jakaa evankeliumin totuutta tuntemattomalle Jumalalle. Mutta nyt on olemassa yksi ongelma. Muistatte sen, kun mä sanoin, että se raakkuva varis, tiedonjyvän noukkinut raakkuva varis, se on alkukielellä spermalogos, se on se ongelma. He kategorisoi hänet tällaiseksi tiedonjyvän noukkineeksi varikseksi, epikurolaiset ja stoalaiset filosofit. He pyrki halveksimaan Paavalia, laittamaan sen tällaiseen noviisin asemaan. No, Paavali lataa takaisin. Hän haastaa ne filosofit heidän omalla tantereellaan, jotka kuvitteli tietävänsä kaiken jumalista. Ja Paavali olikin täysin suvereeni, kun tuli teologisesta kysymys jumaluusopista. Ja hän oli päättänyt, että ei hän jää kakkoseksi tässä väittelyssä. Tuntemattomalle Jumalalle oli asetettu muistomerkki ja alttari. Nämä oli Herra kaikki tietäviä filosofeja. Ne saa nenilleen nyt Paavalilta. Heidät voitetaan heidän kotikentällään 6-0. Ja se on se tiedon jyviä noukkinut vari spermalogos, joka antaa takaisin Ateenan koulun kirkkaille filosofitähdille, niille sanasepoille. Paavali on saanut mahdollisuuden julistaa evankeliumia ylösnousemusta pyhän hengen voimassa. Eikä hän tuu varmaan jäämään häviölle nytkään. Vastassa oli näitä kaunopuheisia oratorioita ja sellaisia amfiteatterissa koulutuksen saaneita väkivahvoja väittelijöitä. Hän sanoo, Paavali, kierrellessäni ja tarkkaillessani teidän pyhiä paikkojanne löysin alttarin, johon oli kirjoitettu tuntemattomalle Jumalalle. Ja Paavali saakin Neron leimauksen. Hän käyttää hyväkseen heidän omia runoilijoita. Paavali oli ollut Gamalielin opissa ja saanut väittelytaitoa. Ja hän oli saanut tällaisen neuvon, että käytä vastustajasi vahvuuksia viisaasti perustelleksesi oma argumentti. Mitä te siis tuntemattanne palvelette, sitä minä teille julistan. Ja sitten hän alkaa sen saarnan voittokulku. Jumala, joka on tehnyt maailman ja kaikki mitä siinä on, siis yksi ainoa Jumala. Hän, joka on taivaan maan Herra, ei asu käsin tehdyissä temppeleissä. Ja niitä temppeleitä siellä Kreikassa oli. Siellä oli sellaisia temppeleitä, missä oli doorilaisia, joonialaisia ja korintolaisia pylväitä, pilareita. Ne oli koristeltu eri tavalla. Hän osoittaa pyhistä kirjoituksista sen, että pakanat ei oikein tiedäkään jumalista. Ja Areopagilla ne oikeusoppineet joutuu nyt alakynteen. Paavali julistaa, että he palvoo vieraita jumalia. Paavali vastaa heille ensin kunnioittavasti, että hänen jumalansa onkin luonut kaiken. Kaiken, mitä siellä kosmoksessa, maailmankaikkeudessa on. Aineessa, mitä aineellisessa maailmassa. Ja toiseksi hän osoittaa vastaväittelijänsä olevan tietoa vailla, koska he oli pystyttänyt muistomerkkejä patsaita tuntemattomalle Jumalalle. Siltä varalta, että jos jonkun Jumalan nimi olisi jäänyt mainitsematta, niin he saisivat siitäkin siunauksen sitten.
Ja he oli huomaamattaan osoittaneet tietämättömyytensä Jumalista. Ja tätä porsaan reikää, tätä markkinarakoa nyt Paavali alkaa avata ovelasti ja hän käyttää hyväkseen luomiskertomusta ja julistaa sitä luoja Jumalaa. Tämä on muuten se sama sanoma, mikä on ilmestyskirjan 14.7. kolmen enkelin sanomasta, se ensimmäisen enkelin sanoma. Kumartakaa ja palvokaa häntä, joka on tehnyt taivaan, maan, meren ja vesien lähteet. Kun Paavali sanoo Jumala, joka on kaiken, mitä siinä on tehnyt. Tehnyt kaiken, mitä siinä on. Taivaan ja maan Herra. Ja tämä on Paavalin rabbiinista argumentointia. Gamalieliltä opittu oppi, hän opiskeli päärabbin Gamalielin jalkan juuressa. Ja tämä osuu ja upottaa nyt näiden filosofian laivan. Ne filosofit on hätää kärsimässä. Tämä isku osuu tarkalleen nyt siihen, mihin se oli tarkoitettukin. Hän haukkui häntä spermalokoksissa, tiedonjyvän noukkineeksi haaskalinnuksi. Nyt Paavali osoittaa verrattomalla sanataituruudella omaavansa sellaisen käsityksen kreikkalaisten epäjumalista, että ne viisastelevat filosofit jää suu auki loksahtain tuijottamaan ja änkyttämään. Se on 6-0. Peli on pelattu. Epikurolaiset ja stoalaiset filosofit saa kuulla nyt Paavalin julistavan evankeliumia sen kirkkaudessa ja täyteydessä Jumalasta heidän omalla alueellaan. Jumala, joka on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta ja asettanut kansat asumaan kaikkialla maan päällä. Hän on säätänyt ihmisille määräajat ja asumisen ajat, jotta he etsisivät Jumalaa, ehkä hapuilemalla löytäisivät hänet. Hän ei kuitenkaan ole kaukana yhdestäkään meistä. Epikurolaiset ja stoalaiset, jotka palvo sodan, veden ja ilman ja tulen jumalia, niin jotka varmuuden vuoksi oli pystyttänyt tuntemattomalle Jumalalle patsaan. Nyt Paavali vetoaa, että he etsisivät Jumalaa, jos ehkä hapuilemalla löytäisivät hänet, koska hän ei ole kaukana yhdestäkään heistä. Paavali sai heidät ensin kuuntelemaan siitä evankeliumista ja Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta, ja kuinka he sitten haparoiden niin kuin sokeana pimeässä piilotteli itseään siellä Platonin luolassa, kun Aadam syntiin langettuaan. Ja huomatkaa, että Paavali oli tuonut esille evankeliumin Jeesuksesta. Se oli sitä ydintä, mitä meidänkin pitäisi julistaa ylösnousemuksesta. Ja sillä tavalla hän oli saanut heidän uteliaisuuden heräämään. He sanoivat, saisimmeko me tietää, mitä se uusi oppi on, jota sinä julistat. Nyt he kuulee lisää Jeesuksesta, joka oli mukana siinä luomisessa. Apostolien tekojen 17 ja 28. Sillä hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Sitten tulee se koukku, se jabi. Paavali käyttää kreikkalaisten omia runoilijoita 200-luvulta ennen Kristuksen syntymää, Aratosta ja Kleantesta. Paavali, joka ei ollut mitenkään kummoisen näköinen, pienikokoinen mies ja kaljupäini jo, niin ne sanoo. Mutta hän oli varsin sivistynyt. Paavali lainaa stoalaisten kirjoituksia kilikialainen Aratos teoksesta, Fainumea ja Kleanteksen teoksesta, hymni Zeukselle. Paavali saattoi tämän tuntemattoman Jumalan lähemmäksi heitä lainaamalla heidän omia runoilijoita. Se on nerokasta ja oivallista.
siteerata heidän omia kirjailijoita, heidän omalla alueella. Paikallisia, tunnettuja runoilijoita osoittaakseen kuulijoille sen, mitä hän haluaa heille sanoa. Ovathan muutamat teidän runoilijoistanne sanoneet, me olemme myös hänen sukuaan. Ja Paavali jatkaa, ja kuvittelen, että hän on nyt hurmoksessa Pyhän Hengen voimasta. Koska me siis olemme Jumalan sukua. Ja tämä on se tyrmäysisku, rabbiininen päättely lauseella. Emme saa kuvitella, että jumaluus on samanlainen kuin kulta ja hopea tai kivi. Mitä niissä muistomerkeissä ja kivipaaseissa oli, niissä patsaissa? Kuin kulta, hopea tai kivi, tai kun inhimillisen taiteen tai ajatuksen luomus. Paavalin sanoma menee maaliin ja upottaa yhden totuuden. Taide tai aforismit kirjoitettuna, ne ei tule koskaan pääsemään lähellekään oikeaa Jumalaa, joka on fyysinen, jolla on kasvot. Paavali ei saarnannut vieraista tai uudesta jumaluudesta, vaan hän puhuu taivaan ja maan luojasta. Ja nämä runoilijat oli itse sanoneet, sillä me olemme myös hänen sukuaan. Tämä noukkiva varis, spermalogos, jota haukkumasanaa nämä käytti Paavalista. Sillä haluttiin osoittaa, että se kyseinen henkilö oli sellainen, joka kävi torilla sulkemisaikaan ja poimi jotain jäljelle jääneitä roiskeita, hävikkiruokia. Tässä Paavali osoittaa ylivertaisella tavalla, kuka olikaan se noviisi. Ne oli ne filosofit. Ja hän herättää filosofien hengellisen nälän ja kaipauksen synneistä vapahtavaan sovittajaan Jeesukseen Kristukseen. Hän kertoo ensin evankeliumin ilosanoman. Ja jos ajatellaan sitä tapahtumakulkua, sapattina synagogassa keskustelemassa sieltä torille ja sieltä areopakille, siellä oli kiellettyä tuoda vieraita jumalia, jotka ei ollut Kreikassa laillistettuja, mutta Paavali ei ollutkaan vieraiden jumalien julistaja, vaan hän oli yhden ainoan Jumalan, luoja Jumalan julistaja. Ja se Areopagilla Paavali käyttää Raamattua. Suorasanaisesti hän vetoaa kreikkalaisiin runoilijoihin. Hän liittää sen tuntemattoman Jumalan luoja Jumalaksi ja esittelee hänet heille. Ja tämä on se Paavalin huikea esitys. Se oli mahdollista vaan Pyhässä Hengessä. Ja se lääkäri Luukas tiivistää tapahtumat. Ja Paavalin puheen. Jakeessa 18 on kiinnostus herätetty. He haluaa laittaa Paavalin lavertelijoiden kategoriaan. Mutta kun uteliaisuus on herännyt, niin jakeessa 19 he ottaa Paavalin mukaansa vie sanomalla, saisimmeko tietää, mikä se sinun uusi oppi on, jota sinä julistat? Onko sinulle joskus tullut sellainen tilaisuus jakaa evankeliumia, että joku kysyy sinulta, mitä te oikein opetatte? Jos joku kuultuaan evankeliumin rupeaa uteliaisuuttaan kyselemään sinulta, kannattaa käyttää hyväksi sitä kysyjän kokemusta, kulttuuria, niin kuin Paavali saarnaa Areopagilla siitä tuntemattomasta Jumalasta, joka haluaa tulla tunnetuksi sinun elämässä. Tehdä itsensä tunnetuksi
kreikkalaisille, ateenalaisille, vapahtajana Jeesuksena Kristuksena, syntien sovittajana ja lunastajana. Se sama tuntematon Jumala haluaa tänään tehdä itsensä tunnetuksi täällä Kauhajoella, täällä Suomessa, Etelä-Pohjanmaalla, syntien sovittaja, joka haluaa tulla sinunkin elämääsi. Ei hän halua pysyä etäisinä. Se sama Jumala, joka tuli etsimään Aadamia ja Eevaa, kun he oli langennut syntiin, kun he lähti piiloon Jumalaa. Se oli Jumala, joka teki sen aloitteen lähteessään etsimään. Tänäänkin se sama Jumala vapahtajana Jeesuksena Kristuksena on etsimässä sinua ja minua, koska hän haluaa puhutella meitä. Ja Jeesus on jo sovittanut meidän synnit. Haluatko sinä ottaa Jeesuksen vapahtajaksesi? Se Jumala, josta Paavali on alkanut kertoa, antaa tietoa kreikkalaisille. Se oli agnostos heille, koska se sana agnostikko perustui siihen käsitykseen, että Jumalan olemassaolosta tai todellisuuden perimmäisestä luonteesta ei voinut saada mitään voimaa, varmaa tietoa, mutta Paavali puheessa osoittaa näille kreikkalaisille, että Jumala on olemassa ja hän siirtää heidän ajatukset tuntemattomasta Jumalasta siihen totuuteen, jota he eivät tienneet. Jeesukseen Kristukseen, joka on tie, totuus ja elämä. Ja Paavali käyttää puheessaan sitä päättelykykyä, heidän omia runoilijoita. Me olemme myös hänen sukuaan. Jumalan sukua voidaan jäljittää muuten sukuluetteloista, taaksepäin mentäessä. Luukas, joka on kirjoittanut Apostolin teot kirjaa kronologisesti taaksepäin menemällä sukuluettelossa, Luukkaan evankeliumin 3. luku, jae 38. Hän on luetellut niitä suku, ja sitten viimeisenä, tämä Eenoksen ja tämä Seetin ja tämä Aadamin ja tämä Jumala. Mekin olemme hänen sukuaan. Alussa oli sana, ja sana oli Jumalan luona. Sana oli Jumala. Ei mikään spermalogos, vaan logos. Jeesus Kristus, joka ei ollut syntynyt isästä, vaan hän on aina ollut. Niin kuin ilmestyi kirjan 1:8 sanoo, minä olen alfa ja omega. Sanoo Herra Jumala, joka on, joka oli ja joka on tuleva kaikkivaltias. Paavali vetoaa niihin kreikkalaisiin. Loppupäätelmä, koska me siis olemme Jumalan sukua, emme saa kuvitella, että jumaluus on samanlainen kuin kulta tai hopea tai kivi. Muistomerkit oli yleensä kiveä. Tai kun inhimillisen taiteen tai ajatuksen luomus. Noita tietämättömyyden aikoja Jumala on sietänyt, mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Ja sinun ja minunkin on tehtävä parannus. Hän on näet säätänyt päivän, jona hän tuomitsee koko maailman vanhurskaasti sen Jeesuksen, sen miehen kautta, jonka hän on siihen määrännyt. Hän on antanut siitä kaikille vakuuden herättämällä hänet kuolleista. Johanneksen evankeliumin 5:22 sanoo, isä ei myöskään tuomitse ketään, vaan hän on antanut kaiken tuomiovallan pojalle. Ja jakees 27, isä on antanut pojalle myös vallan tuomita, koska hän on ihmisen poika. Hän on ihmisen poika, jolla on myötätuntoa. Hän eli niitä samoja tuskia ja kärsimyksiä, mitä me. Psalmista 98 tähän loppuun luen jakeita. Pauhatkoon meri ja kaikki, mitä siinä on. Kohottakaa riemuhuuto.
Herran kuninkaan edessä, vaskitorvien ja oinaansarven äänin, virra taputtakoon käsiään. Vuoret yhtykööt riemuhuutoon Herran edessä, sillä hän tulee tuomitsemaan maata. Hän tuomitsee maan piirin vanhurskaasti ja kansat oikeuden mukaan. Ja Jeesus Kristus on Herra Jumala, joka ei ole enää tuntematon Jumala. Nyt ei ole enää tietämättömyyden aika, vaan on parannuksen teon aika. Ja se voi saada aikaan ainoastaan Jeesus Kristus, meidän vapahtaja. Enää ei ole kysymys siitä persoonattomasta Jumalasta, sellaisesta, jonka nimeä ei voisi tietää, vaan Paavali väittää, että hän tuntee tämän nimettömän Jumalan kasvot ja tämän Jumalan. Juuri sitä, mitä te tuntemattanne palvotut, minä nyt julistan. Paavali ilmoitti kykenevänsä nimeämään sen, mitä akateemiset, ateenalaiset usko, että se on mennyt yli heidän ymmärryksensä. Ja Uusi testamentti tekee Jumalan kasvot tiettäväksi. Ne on tullut näkyviksi Paavalin mukaan maailmankaikkeudelle. Ja siellä ytimessä on persoona Jeesus, meidän vapahtaja. Ja me voidaan elää yhteydessä häneen. Eikä ole kysymys mistään idea Jumalasta, vaan se on todellinen persoona Jumala, Jeesus Kristus, meidän vapahtaja, jota me voidaan rakastaa ja palvoa. Haluatko sinä jättää elämäsi tänään Jeesukselle? Jos haluat nouse seisomaan, niin rukoillaan Jeesuksen nimessä. Rakas pyhä taivaallinen Isä, me tulemme sinun eteesi tässä hetkessä. Ja me ymmärretään se oma syntisyytemme. Ja ilman Jeesusta meillä ei ole mitään toivoa. Me haluamme jättää tässä hetkessä käden nostolla elämämme Jeesukselle. Herra, auta meitä tässä vaelluksessa, maallisessa vaelluksessa, joka on lyhyt aika verrattuna iankaikkiseen elämään. Auta, että me pystyttäisiin elämään sinun mielenmukaista elämää ja anna anteeksi meidän synnit, koska me rukoillaan Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Verellä Herran ostettu morsian, kiitosta kerran tuoneten Jumalan puussa kunniaan. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon sinulle kasvonsa ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Amen.